Tervetuloa Artisan maailmaan! Tuotesarjamme kuuluu 60 uutta erinomaista, hyvin pigmentoitua värillistä geelilakkaa, aluspäällystegeelit, rakennegeelit ja vähän kaikkea muutakin. Uskon, että jokainen teistä löytää itselle sopivan tuotteen. Artisan-merkki on jo 2 viikkoa meidän hyllyssämme ja monet asiakkaat kysyneet, mitä Artisan tarkoittaa. Artisan on pieni kynsikeiju. Ja meidän kynsikeiju auttaa teitä tehdä kauniit ja ainutlaatuiset ja erittäin laadukkaat kynnet. Laitakaa päivämäärä ylös kalenterin. 20. päivä syyskuuta, se on keskiviikko. Ja tervetuloa 10–6 asti Estetik Tampere salonkimme. Mä oon täällä, palvelan teitä, kerron enemmän, testataan yhdessä, ihaillaan ja samana päivänä voitte tehdä ostoksia. Tervetuloa!